Mulla on tapaaminen keskustassa, joten mä lähdin nytten sitten sinne. Oon menossa bussipysäkille just. Mulla on tosiaan kuulokkeet tässä kaulan ympärillä. Laitan kohta äänikirjan soimaan. Ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Nextorin kanssa. Mikä on siis applikaatio, missä voi kuunnella tai lukea kirjoja. Mulla on siellä tällä hetkellä kesken semmonen kirja kuin Psykopaatit ympärilläni, mikä on ihan älyttömän mielenkiintoinen. Siis mä rakastan lukea tollasia kirjoja, missä analysoidaan ja pohditaan ihmisten käytöstä tai olemista tai muuta tällaista. Sen lisäksi, että niistä pystyy myös itse ehkä kehittymään, mutta tää nyt lähinnä on vaan sitä, että mua kiinnostaa ihan sairaasti toi aihe. Ja siinä kirjassa silleen niin kuin tiivistettynä on päänpointtina se, että miten paljon loppujen lopuksi psykopaatteja on meidän ympärillä, miten heitä voisi tunnistaa ja miten heiltä voisi niin sanotusti suojautua, elikkä ei joutuisi ehkä itse manipuloiduksi tai muuta vastaavaa. Tosi mielenkiintoinen. Mä laitan teille tonne infoboksiin linkin alekoodiin. Käykää ihmeessä ottamassa se haltuun. Mulla menee lunta silmiin ja suuhun ja kaikkialle. Tässä nyt ei ehkä kamerasta näy, mutta täällä sataa aika paljon lunta. Ihana, että on kunnon talvi. Mutta tosiaan noi äänikirjat on mulle sellainen tosi iso osa mun arkea. Elikkä mä rupesin hyödyntämään niitä mun omassa elämässä silloin, kun mä odotin Islaa. Ja siinä vaiheessa, kun oli se ensimmäinen vauvavuosi. Koska mulla ei ollut enää aikaa lukea kirjoja. Ja mä haluan lukea, mutta mulla ei ole aikaa siihen, että mä kuuntelen sit kirjat, mitkä mua kiinnostaa. Mä kuuntelen kirjoja todella paljon joka päivä. Että mä kuuntelen just bussissa, kun mä menos jonnekin. Autossa. Mä kuuntelen, kun mä meikkaan. Kun mä pesen meikkejä pois. Silloin, kun mä kuntoilen, mä kuuntelen kirjoja. Siis todella monessa eri tilanteessa arjessa. Silloin kun mä teen kotitöitä, niin mä kuuntelen kirjoja. Paitsi jos lapset on kotona, niin sit se on vähän hankalaa keskittyä, mutta niin kuin yleisesti muuten. Se on mulla semmoinen arjen luksus, koska mä rakastan tarinoita ja mä rakastan sellaisia kirjoja, mitkä auttaa itseä kehittymään jollain tavalla. Haluaisin varata tuon 4V-neuvolan. Onko toi sulle? Niin kun mä oon teille kaikille. Sulle automaksalle nämä kaikki. Pikkuset. Joo, ei se yrittää vaan leikkaa tästä tällaisia paloja, että te voitte syödä niitä. Tänään mentiin sieltä, missä aita on matalin ja tilattiin ruokaa kotiin. Mä ostan valitettavasti semmoisessa paikassa, että meillä ei ihan hirveästi ole mahdollisuuksia näiden ruokalähetysten suhteen, mutta pizzaa tulee kyllä varmaan kaikkialle. Mä kasvatan mun kulmakarvoja ja nyt se alkaa näkyä aika hyvin, että alkaa kulmat rehottaa ihan huolella. Mä oon nyppänyt niin monta vuotta, että mä toivon, että ne vielä kasvais kunnolla. Mä en vielä tiedä, mä en ole moneen vuoteen yrittänyt kasvattaa niitä, joten we'll see. Siis mä oon miettinyt, kun tosi monella somettajalla alkaa olla oma assistentti, tai ei nyt mitenkään tosi monella, mutta kuitenkin se on yleistymässä, että sometyöntekijät hommaa itselleen assistentteja. Aina välillä mä oon miettinyt, että mä tarvitsen elämäassistentin. Siis en välttämättä työnteon apuun. Okei, kyllä sekin kelpaisi. Mutta siis sellaisen ihmisen, joka niinku tästä arjesta, arkielämästä tavallaan niinku ottaisi vähän koppia näiden perusjuttujen kanssa. Et mä en tiedä, kokeeksi niinku muut pienten lasten vanhemmat tällaisia fiiliksiä. Tekisi niinku metatyöt meidän puolesta. Mä käpy juoksee tuolla taustalla. Elikkä muistais sun puolesta asioita ja ehkä tekisikin niitä sun puolesta. Et silloin kun on ollut teini, niin äiti on hoitanut nämä asiat. Mut nyt kun on itse äiti ja pitää hoitaa omien asioiden lisäksi myös lasten asiat. Toki mulla on siinä puoliso jakamassa tätä taakkaa, mutta on se silti. Hyvin tavallista, mutta joskus tuntuu, että olisi kiva, jos olisi semmoinen elämäassistentti. Itse olen huomannut, että kaikki semmoinen ylimääräinen jää tekemättä. Kun on niin väsynyt sit siinä vaiheessa illalla, kun on oikeasti aikaa selvitellä näitä juttuja, ja sitten se jää huomiselle. Eli toisin sanoen monen viikon päähän. Meidän ovikello soi, mä en tiedä yhtään, kuka siellä on. Siellä oli huonekalukauppias. Kuka tekee ovelta ovelle myyntiä enää? Tai ilmeisesti tämä huonekalukauppias oli mielenkiintoista. Onko teille muuten ikinä käynyt imurikauppias ovella? Siis näistä kuulee aina näistä imurikauppiaista. Ja meillä on itse asiassa yhden kerran käynyt joku 3 vuotta sitten. Ei me kyllä ostettu sitä imuria, mutta se oli jotenkin tosi kliseistä. Se oli hauskaa.
Isla yleensä sängyssä vielä kuuntelee äänikirjaa vielä iltasodun jälkeen, mikä ollaan luettu. Mä muistan itse mun omasta lapsuudesta, että mä sain usein sänkyyn mennessä vielä lukea kirjaa. Ja se oli musta ihana tapa. Ja meidän lapset saa tehdä samalla tavalla sitten, kun he osaa lukea. Ja ehkä munkin kirja löytyy täältä muutaman kuukauden päästä. Kuka tietää? Mutta nyt mä laitan äänikirjan päälle ja menen sivokeittiöön ja peseen meikit pois. Nosta peukku, jos tykkäsit videosta ja kerro kans ihmeessä, millaisissa tilanteissa sä kuuntelet äänikirjoja tai mitä sä kuuntelet just nyt. Mä nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!